tuohon kohtaan. Ja nyt jos ajattelet ne kupin kaksi viimeistä tähteä ja kuvittelet, että niiden välille piirretään viiva, niin sitä suoraa viivaa pitkin, kun seuraa ylöspäin. Ja mä esittelen teille nyt maailman parhaan retkityynyn. Nyt haisee palaneet kulmakarvat. Hyvää yötä. Öitä. Merellinen tervehdys kaikille. Ollaan Linloossa. Tarkoitus olisi nukkua yö täällä. Ilman telttaa tai mitään muutakaan majoitetta. Että ihan vaan rankasti makuupussit tuohon johonkin kalliolle tai katsotaan, että minkälainen paikka löydetään. Peter on kanssa mukana retkireppu YouTube-kanavalta. Katsotaan, minkälainen retki tästä saadaan aikaa. Tervetuloa mukaan. Tämähän on tämmönen saari, mihin mennään tämmösen pienen sillan yli. Tässä kohtaa vähän tuulee. Koska suurimmalle osalle teistä toi Peter on ihan varmasti jo entuudestaan tuttua, ei enemmän nyt mitään ihmeellisempää esittelijöitä pidä, mutta ihan lyhykäisyydessä niille, jotka ei tiedä, niin siellä on semmonen YouTube-kanava kuin Retkireppu. Eikö se ollut Retkireppu vai mikä? Mä muistin, kun mä nekin katsoin sitä kanavaa. Niin... Mitä sä kuvaat siihen? Oksaa. Oksa, hyvä oksa. Joo. Joo, niin niille, jotka ei tunne tätä paikkaa, niin tää Linlo on tässä Kirkkonummella Hilan leirikeskuksen vieressä oleva tämmönen ulkoilusaari. Täällä on jonkun verran nuotiopaikkoja ja veneen ankkuroitumispaikkoja, kalliorantoja, semmoista tota. Ja mä nyt oikein enempää tästä osaa kertoa. Ehkä vähän enemmän mielletty semmosena päiväretkikohteena, mut mä oon täällä jonkun verran käynyt telttailemassa tässä ja yöpymässä välillä. Saaren eläimistössä tiedetään sen verran, että peuravasamua on täällä kerran tullut vastaan. Juoksi tuolta rantakaislikkojen seasta. Sitten joutsenia on nähnyt. Muuten ei ole hajuko, että mitä kaikki elukoita täällä asuu. Tuolla taustalla näkyy retkitubetta ja työssään se asettelee kameraa tuohon ja sitten sai kokoot kävellä sit ohi. Kuulemma vielä hidastettuna. Mennään se kuva hidastettuna. Joo. Hidastettuna. Vaikka mä oon täällä Linloossa jonkun verran käynyt, niin täällä saaren itäosassa on näemmä joku tämmönen niemeke, missä on merkitty karttaan ainakin joku tulipaikka, missä mä en ole ikinä käynyt. Ja nyt on aika kova länsituuli. Ja yöksikin on luvattu aika kovaa länsituulta, niin pohdittiin, että tää itäpuoli saaresta voisi olla ihan kiva. Vähän tuulen suojassa, plus sitten aurinko nousee täältä. Ja nyt on tosiaan marraskuu. Melkein loppupuolella alkaa jo olemaan, niin aamutkin on pitkän pimeitä, niin se on sitten ihan kiva olla siellä puolella, missä aurinko nousee ensimmäisenä. Luultavasti yksi syy, miksi mä en ole ikinä käynyt täällä nuotiopaikalla, on se, että jossain virallisessa kartassa, mitä me äsken katsottiin, niin tätä polkua ei ollut merkitty. Siinä on tietysti se riski, niin kuin Peter äsken tuossa totesi, että se voi tarkoittaa sitä, että puuhuolto sinne on lopetettu mahdollisesti. Eli voi olla, että siellä ei ole polttopuita tai mitään, mutta sitten siinä tapauksessa joudutaan ehkä vaihtaa paikkaa vielä. Mä nyt ihan muista, mikä tää puu on, mutta nää on näitä tämmösiä, mitä on vaan Etelä-Suomessa. Mä oon ainakin yhdellä tai ehkä jopa useammalla mun Bushcraft-videolla esitellyt teille tai kertonut ton maailmalla hyväksi havaitun 5W:n säännön leiripaikkaa valittaessa. Wind, Wood, Water, Widowmakers, Wildlife. On tavallaan ne asiat, mitä pitäisi ottaa huomioon leiripaikkaa valittaessa. Nyt tietysti tämmöisessä retkeilyssä se ei ole niin justiinsa, että esimerkiksi juomavedet on kannettu mukana ja näin poispäin, mutta se Widowmakers, eli noiden mahdollisesti yön aikana kaatuvien puiden uhka, niin on tässä sille mun mielestä korostuu aika hyvin, koska
Tässä on todella paljon kaatuneita puita tässä ympäristössä, missä me ollaan. Sitten sen lisäksi on tosi paljon semmoisia puita, mitkä nojaa tälläkin hetkellä toiseen puuhun ja jatkuvasti kuuluu semmoista narinaa tuolta puista. Lisäksi ensi yöksi on luvattu suhteellisen reipasta tuulta koko yön, muistaakseni 7 metriä sekunnissa länsituulta. Niin tämä on semmoinen hetki, kun on ihan hyvä katsoa, että mihin pistää sun makuupussi. Tuo kohta, mikä tuossa äsken jo katsottiin, niin oli itse asiassa aika hyvän näköinen kohta, että siinä ei ole yhtään semmoista puuta, mikä näyttäisi varsinaisia merkkejä siitä, että on kaatumassa ainakaan sinne meidän suuntaan. Mitä mestari? Mitäs tässä? Ihan kivan näköinen paikka. Lähdetään kohta vähän katsoa tuota saarta ympäri. Onko se aina hyvää retkitubehkamaa? Kyllä, täältä jotain saa. Peterillähän tuli tosiaan vähän aikaa sitten 3000 tilaajaa sen YouTube-kanavalle. Ja sä haluaisit nyt äsken kuvata sen video tuommoisen kohan, missä me syödään prinsessakakkuun. Ja sit se kiittää niitä katsojia. Niin ne vähän näyttää, että näyttääkö se kuva, lähikuva itsestään, kun se syö kakkuun. Saanko mä ottaa vielä pienen palan vai mennä sitten syödä tuon loppuun? Oh, yes. Joo, eli tää tulipaikka kautta leiripaikka ei mun mielestä ole kyllä yhtä hyvä kuin tän saaren muut paikat. Että tossa on tommonen puuvaja, missä on aika köykyisesti puuta, mutta ei mulla ole mitään valittamista. Sit onpa puuta kuitenkin, että kaikki on siinä mielessä hyvin. Mutta tää on kyllä jotenkin aika ankeen näköinen tää tulipaikka tässä. Mutta tää on ihan komealla paikalla silti, niin kuin näette, niin tossa on ihan kiva tommonen meri. Näköala. Niin, mähän on mun viimeisillä videoilla innostunut vähän esittelemään retkeilyvarusteita, vaikka mä en aikaisemmin ole semmosia varusteesittelyvideoita oikein tehnyt, niin siinä samassa hengessä mä esittelen teille nyt maailman parhaan retkityynyn. Eli tää voi ensisilmäykseltä näyttää jokseenkin ihan tavalliselta tyynyltä, mutta kun kääntää ympäri, niin täällä on tämmönen hevosen kuva, olisiko tää Suomen hevonen? Vai liekkö joku poni? Otin ihan meidän kotisängystä tän. Erittäin hyvä pehmeä nukkuu. Sitten mulla oli tuolla tämmönen pieni laukku, missä mulla on... Mitäs mä otin mukaan? Mulla on täällä toinen puukko, jos yön pimeänä tunneena innostuu vaikka vähän vuolemaan jotain. Sitä varten on myös pieni käsisaha. Nää on siis ihan semmoista, mä en tiedä käytäks mä näitä vai en. Sitten otin västikiven mukaan toi mun... Yöllä oleva puukko on pikkusen päässyt tylsymään, niin voisi ehkä vähän terotella sitä tänään. Ja sitten mulla on tässä hyvin vähällä käytöllä toiseksi ollut tämmönen, tää on ollut mulla joku 1,5 vuotta jo, mutta aika harvoja kertoja on kokeillut. Eli tää on tämmönen poranterä. Jes. Eli teoria on tosiaan se, että otetaan tämmönen pikku pölli, sit sen jälkeen porataan tosta keskeltä reikä tonne läpi, sen jälkeen porataan toinen reikä täältä sivusta, sitten kaksi reikää yhtyy ja siitä syntyy semmonen niinku väylä. Semmonen reikä, mikä menee tuolta sivusta ja tulee tosta päältä ulos. Sit se olisi tarkoitus sytyttää ja sit se rupee imee ilmaa sieltä alareijasta ja tästä tulee kuuma liekki tästä yläreijästä ja sitten voi laittaa vaikka kattilan päälle tai jotain. Sitten vaan tuohon keskelle. Ja... Niin, en ole tietysti ihan tapisasti vielä, mutta kokeillaan tässä välissä ottaa tämä takaisin ylös ja katsotaan mitä syvä reikä saatiin. Katsotaan vaan, on tiukas.
Aika tiukka tää. Kyllä mikään nätereikä. Tosta lyhin matka. Se oli tossa. Sitten sen. Sanotaan tohon kohtaan. Okei, no nyt tässä on reikä sekä tuossa kyljessä että täällä päässä. Nyt tarvitsisi vaan jotain sytykkeitä. Tämähän on tietysti aikamoisen pieni tää reikä, että aika pieni saa olla ne sytykkeetkin, mutta siitä se ehkä lähtee. No niin, ennen kuin avataan punaviini, niin pistetään sitä seuraavan yön majoite valmiiksi. Sehän tietää, että jos on tälleen kompressio pakannut pussin, niin kannattaa ehkä jo leiriin saapuessa sitten avata näitä. Noniin, leiri on kasassa. Punaviini aika. Tuossa vieressä Peter taas kuvaa sen videolle klassista kiehisten vuolemiskuvaa. Onko tulossa hidastettuna kiehisi? No nyt ei ole taas tulossa, kun äsken kuvasin jo. Mä sain just kuvausidean tuosta äsken. Joo. Vuoleen semmosia kunnon lastuja, semmosia yksittäisiä. Mä tein sen hidastettuna kameraa kohti, niin että ne lentää ne lastut kameraa kohti. Nice. Ja mä yritän saada sen niinku, se on oikeassa kohdassa. Tosta vastaan. Tiukkaan näköinen tää ihan ranta tässä. On se aika viileet. Tuntuu ihmeellisen voimakkaalta toi sinisen väri, mikä tulee tuohon mereen, ja sit toisaalta toi oranssi väri, mikä tuolla vastarannan kallioilla. On niin. On tosi syvä väri. Tästä käveli äsken joku äijä ohi tuota koiran kanssa, joka oli silleen, että joo, että kuvaatteko te noita merikotkia, mitkä on tuolla vai? Sitten me oltiin Peterin kanssa, mitä, mitkä merikotkat? Me ei oltu edes huomattu, että tuossa ihan vieressä leijäili kaksi merikotkaa. Tulisi varmaan, jos olisi pidempi linssi mukana, mutta on vaatanut laaja. Mutta Peter lensi silloin just dronella ja mulla oli tosi laaja linssi kiinni tässä, niin ei se laaja linssi niinku saanut niitä nauhalle. Huh. Tuolla aivan levottoman ison näköinen toi kuu. Näyttää siltä kyllä, että tulee kirkas yö. Tai kirkas on nyt ainakin tää illan alku. Tai siis eihän kello on vielä vissi edes 4. Mutta pimeys alkaa silti olemaan jo aika lailla tässä päällä. Tämmössä, että vähän rieskaa. Tämmöstä wegwurstia.
rieska ja veikvursti. No, ihan jees. Tuosta just sitä puhuttiin, että kello on vasta 5. Tosiaan aika monta tuntia siihen, että viitti mennä nukkumaan. Ja sit se, että vaikka uni tulisikin aikaisemmin ja menisi aikaisin nukkumaan, niin ei se päivä valkene aamulla yhtään sen aikaisemmin. Että se olisi 9 aikaa vasta, kun on valosaa. Ei tässä auta mikään muu, kun kärsii vaan tämä pimeä aika. Olen osoittautunut semmoiseksi hommaksi, että toi on tosi vaikea saada syttymään. Mä tossa kokeilin aikani ja pari kertaa näytti lupaavalta, mutta sitten ei ikinä ihan onnistunut. Nyt Peter on yrittänyt tossa hetken ja nyt näyttää taas vähän lupaavalta siltä, että voisi kohta ehkä lähteäkin. No niin, nyt tulee. Nyt tulee liekki. Nyt se on jo niin kuuma tuot sisältä, että sinne ei tarvitse kuin pikkasen puhaltaa, niin se syttyy. Niin jos sä taas yrität, niin mä teen noita tikkuja. Joo, eikä se kohta lähde. Onko sulla pitkiä tikkuja, sen voisi tiputtaa tonne. Se varmaan nyt kestää sen, että sitten tiputtaa. Voi olla, että se rupes kohta palaa. Nyt haisee palaneet kulmakarvat. Pelkään, että ne on omani. Koska tää hiilos on siis tuota reikää kasvattanut ihan huomattavasti tuolta sisältä. Kaiken teorian mukaan sen pitäisi niinku ruokkia itseänsä tuossa liekissä, mutta niin ei vaan käy. No heitääks tuonne nuotio tää kohta, kun on paska. No niin, tässä on nyt luultavasti semmoinen homma, että toi pölkky, mihin porattiin se reikä, mistä me aloitettiin tuon projektin, niin oli vähän märkä. Että se tuli vähän silleen niin kuin tosi hätiköidysti tehty se aloitus siinä, että olisi pitänyt vähän taitavammin valita kuiva pölkky siihen aihioksi. Se niin kuin antaa koko ajan merkkejä, että se jaksaa vähän aikaa palaa, mutta se ei sitten ikinä lähde ihan silleen odotetusti ruokkimaan itse itteensä. Se on vähän tämmöinen, että se hetken palaa täysillä ja sitten saman tien melkein sammuu. On tää sen verran lämmin nyt, että kyllä tässä pystyisi ihan helposti jotain kokkailemaan. Ihan ok tää uusi viini, mutta kyllä mun mielestä se mun perinteinen retkiviini on vähän parempaa ollut kuin tää. Santa Cecilia. Se oli säijälle kuin valkoviini. Riesling, eli valkoviini. Sattuu olemaan tuo kukse tuossa mukana jotain. Olevina, jos olisit kuin päiväkahvit jaksanut keittää, mutta eihän nyt ikinä tule keitetty. Se on touhuu, mistä ihan se tulee pimeä ja sit kun on pimeä, niin aukee viinipulla. Suomalainen tarina. Joo, eli tässä on nämä muumakkarat, mitä yli vuoden on syönyt yleensä kaikilla mun videoilla. Valkosipulin makusi on tai joku aika uusi maku nyt, että on aika hyvin ollut lemppareita näistä
Sitten niin osui silmään nyt kaupasta näin joku makukeittiö, kasvismakkara, niin kokeillaan tämmösiäkin. Nää on vähän tämmösiä niin kuin nakkimaisempia, kun kattoo täältä takapuolelta. Mä oon ite niin fiiliksissäni tästä aiheesta, että mä haluan kertoa teillekin, miten tää homma toimii. Elikkä miten sä voit tähtien avulla määrittää ilmansuunnat. Mä en oo ite mikään mestari tässä, mutta nyt on tullut muutama onnistuminen ja haluan sen päästä jakamaan teidän kanssa. Elikkä löydetään pohjan tähti ja se osoittaa aika tarkasti pohjoiseen. Nyt on semmonen tilanne, että tuossa kuiden latvojen yläpuolella näkyy Otava. Ja Otavahan semmonen kuvio, mikä on ikään kuin semmonen kauha. Siinä on niinku kahva ja sitten se kuppi osa. Ja nyt jos ajattelet ne kupin kaksi viimeistä tähteä ja kuvittelet, että niiden välille piirretään viiva, niin sitä suoraa viivaa pitkin, kun seuraa ylöspäin, niin siellä on pohjan tähti. Tietysti sitten on hyvä kysymys, miten pitkää sitä viivaa pitää seurata. Niin nyt kuvittele sen kupin viimeinen tähti Otavasta ja samaten Otavan sen kauhan ensimmäinen tähti. Eli miten pitkä se väli on. Ja rupeat sillä mitalla mittaamaan. Ja se pohjan tähti on about tää sama mitta, mutta vaan siitä ikään kuin kupin viimeisestä tähdestä sitä viivaa pitkin. Mutta nyt mä näen pohjan tähden tossa mun edessä yläpuolella. Mä otan kännykästä kompassin, mikä nyt ainakin näyttää vähän sinne suuntaan. Ja se on varmaan joku semmonen 3 astetta. Eli hyvin tarkasti pystytään löytämään pohjoinen nyt. Peter on opetellut soittamaan mun mielestä tuosta Kung Fu Panda-elokuvasta tommosen biisin kuin Oakway's Song. Mun mielestä se Oakway on semmonen ihme mestarikilpikonna siinä leffassa. Kuulostaa aika hyvältä. Soitin on siis toi irlantilainen tinapilli. Pistää meidän molempia kamerat tähän nyt kuvaamaan ja yritetään saada nauhalle, kun se vetää sen kerran. Siisti. Semmottiin. Pirun siisti. Kyllä se ihan hyvin soi. Kyllä se vähän paremmin menee kuin se meikäläisen Lord of Rings. Eiku hobitti. No niin, tässä on pari tuntia istuttu iltaa välissä ja on ollut ihan mukavaa. Nyt rupes kello olla sen verran, että puoli yö lähenee pikkuhiljaa ja olisi aika mennä nukkumaan. Ruvetaan pikkuhiljaa kömpimään tonne makupusseihin. Hyvää yötä vaan kaikille ja nähdään aamulla. Mulla on kyllä maailmanluokan retkityyny. Joo. Mä en käytä tyynyä nykyään ollenkaan. Joo. Jotenkin saan paremmin nykyään nukuttua. Hyvä vitti. Aika maista.
Hyvää yötä. Öitä. Huomenta. Oikein hyvin nukuttu yö on takana. Sää suosi meitä, että tähdet ja kuu loisti oikein kirkkaana oikeastaan läpi yön. Mitä nyt tuli välillä kuitenkin vähän heräiltyä, niin ihmeellisen tyyni yö oli, että vaikka ilmeisesti yleisesti ottaen oli oikein tuulista, mutta me nyt tarvittiin onnistua sitten taitavasti valitsemaan tämä itäranta suojaisaksi paikaksi länsituulen aikaan. Ei mitään rakettitiedettä. Erinäköiset linnutkin näyttäisi olevan jo herännyt, että jotain kaakattajia tuossa on lentänyt taivaalle ja pitänyt meteliä. Tästä se aamu alkaa sitten. Niin. Peter on kanssa herännyt, se on tuolla taustalla ja se aikoo kohta kuvata kuuluisan hyvää huomentakuvan. Mennään katsomaan. Yllättävän hyvin tässä kyllä nukkui, että välillä mulla oli vähän semmoinen oikein kunnon hikikin, että piti nukkua silleen, että oli tää pussi puoliksi auki. Lähdetään sitten tonne autoja kohti semmoista. Tää on mun mielestä aika hyvä kivenäisvesi. Juuri nyt on se maaginen hetki, kun aurinko nousi kokonaisuudessaan tonne horisontin yläpuolelle. Voisi varmaan sanoa, että päivä on virallisesti alkanut. Se tuntui ihan mukavalta noin pitkän ja pimeän yön jälkeen. On kyllä hiljaista. Tämmöisenä hetkinä jotenkin aika helppo hymyillä. Mutta joo, eiköhän tämä video kestänyt jo tarpeeksi pitkään. Mullakin on rinkka toi jo pakattuna ja kohta lähdetään kävelemään autolle, niin voi olla, ettei sitten tässä enää tule kuvailtua mitään. Kiva juttu, että oot katsonut tämän videon tänne asti ja jos tykkäsit, painattaa tykkää nappia tai sit harkitsi jopa, että tilaisit koko kanava ehkä, ellei toi jo tilannut. Mukavaa. Loppusyksyä kaikille ja nähdään taas seuraavalla videolla. Morjes!